Tällä videolla näytetään, miten sähköpotkulautaan vaihdetaan etu- ja takarengas. Tässä videolla meillä on nyt esimerkkinä Xiaomin sähköpotkulauta, mutta sama logiikka pätee useimpiin 8,5-tuumaisille renkailla varustettuihin sähköpotkulautoihin. Ja tähän lautaan meillä löytyy nyt paljon puhkeamattomia rengasvaihtoehtoja ja sitten löytyy näitä ilmatäytteisiä renkaita, joilla tämä lauta on alun perin varustettu. Ja tässä videolla me laitetaan nyt eteen ilmatäytteinen rengas ja taakse tuollainen puhkeamaton rengas. Lähdetään katsomaan, miten homma menee käytännössä. Lauta kannattaa asettaa pukille tai pöydän kulmalle, niin ei tarvitse rymytä lattialla. Poista heijastimet ja sivumuovit. Sivumuovien ruuvit löytyy yleensä heijastimen tai heijastintarrojen alta. Poista heijastimet käyttämällä esimerkiksi ruuvimeisseliä tai puukkoa. Heijastin irtoaa etureunasta. Eri malleissa on hieman erilaiset sivumuovit. Tässä mallissa on irroitettavat heijastimet, mutta joissain malleissa on heijastintarrat. Heijastintarrat saa irti esim. Katkoteräpuukolla. Kun olet saanut sivumuovien ruuvit näkyville, ruuvaa sivumuovit auki ja poista sivumuovit. Irroita takalokasuojan tuki. Avaa takalokasuojan tukiraudan ruuvit ja nosta se pois tieltä. Tässä mallissa takalokasuojan tukirautaa ei tarvitse irroittaa takalokasuojasta. Joissain malleissa takalokasuojan tuki on kiinni takarenkaan pulteilla. Joissain malleissa ei ole ollenkaan takalokasuojan tukea hidasteena. Avaa takarenkaan pultit. Sitten voit ottaa takavanteen irti laudasta. Suurimmassa osassa lautoja takavanne on kiinni kuusiokolopulteilla. Joissain malleissa täytyy irroittaa jarrusatula, jotta vanne mahtuu tulemaan pois paikaltaan. Kun vanne on irti laudasta, varsinainen vaihtotyö on samanlainen etu- ja takarenkaan osalta. Vanne kannattaa kiinnittää esimerkiksi ruuvipenkkiin, mutta tukevalla pöydällä tai lattiallakin pärjää. Ujuta rengasraudat renkaan alle pienen matkan päähän toisistaan lusikkapuoli ylöspäin. Toisella rengasraudalla voi raottaa rengasta, jotta saa ensimmäisen rengasraudan renkaan alle. Sitten väännetään rengas irti vanteelta. Tiukkojen renkaiden kanssa saattaa joutua käyttämään hieman voimaa. Lopussa voi tunkea rengasraudan toiselta puolelta läpi, jotta saa renkaan kammettua loppuun asti vanteelta. Liukasta uusi rengas kauttaaltaan rengasrasvalla. Jos sinulla ei ole rengasrasvaa, voit käyttää esimerkiksi saippuavettä tai haihtuvaa pesuainetta liukasteena. Älä käytä vaseliinia tai muuta rasvaa, joka ei haihdu pois. Vaseliini aiheuttaa renkaan pyörimistä vanteella tai jopa renkaan irtoamisen vanteelta. Asennuksen helpottamiseksi uuden renkaan voi lämmittää kuumassa vedessä, jotta se notkistuu. Muutama minuutti lähes kiehuvassa vedessä riittää. Varo kuumaa vettä ja käytä paksuja hanskoja. Uretaanista valmistetun renkaan saa lämmitettynä asennettua pelkillä hanskoilla ja sen voi lämmittää varovasti myös mikrossa. Paikalleen vääntäminen helpottuu, jos renkaan kiinnittää vanteeseen aluksi. Tarkista renkaan pyörimissuunta ja laita rengas yhdestä kohtaa vanteen uraan ja kiinnitä se siihen liinalla tai isolla nippusiteillä. Aseta rengasraudat vanteen ja renkaan väliin sopivalle etäisyydelle toisistaan lusikkapuoli alaspäin. Väännä raudat renkaan yli vuorotellen ja pidä rauta käännettynä, jotta rengas pysyy urassa. Renkaiden halkaisija on vanteen halkaisija pienempi, jotta rengas pysyy tiukasti paikallaan, jonka takia tämä vaihe vaatii hieman voimaa ja tekniikkaa. Renkaan leveys on hieman vanteen sisäleveyttä suurempi, jotta rengas istuu tiukasti vanteelle. Kun rengas on saatu vanteen ympärille, se tarvitsee vielä saada kokonaan vanteen uraan. Yleensä rengas jää toiselta puolelta pois urasta. Tunge rengasrauta vastapuolelta renkaan ja vanteen väliin ja vedä rengas vanteen uraan. Kun saat renkaan jostain kohtaa uraan, lähde etenemään siitä renkaan ympäri. Näin on saatu rengas paikalleen. Videolla on hunajakennon rengas, jonka koloista voi varovasti vääntää ruuvimeisselillä, mutta varo hajottamasta rengasta. Tässä käytetty vastapuolelta vääntäminen on parempi tekniikka. Ennen kuin asentaa takavanteen paikalleen, ylimääräinen rengasrasva kannattaa pyyhkiä pois renkaasta sekä samalla on hyvä putsata takahaarukka ja jarru hiekasta. Sitten takavanne ja takavanteen ruuvit lukkoprikkoineen paikkaan ja kiinni reilusti. Laita takalokasuojan tuki paikkaansa ja ruuvaa kiinni. Näissä malleissa, joissa tukirauta on kiinni omilla ruuveillaan, kannattaa ehdottomasti käyttää ruuvilukitetta. Sillä tuella on tapana täristä löysälle. Laita sivumuovit paikkaansa, ruuvaa kiinni ja napsauta heijastimet paikoillensa tai liimaa heijastintarrat kiinni, jos mallissa on sellaiset.
Lopuksi tarkistetaan jarrun toiminta ja säädetään jarru. Kun takarengas on paikallaan, jarrulevy kannattaa putsata jarrukliinerillä. Jarrusatulan voi joutua keskittämään uusiksi. Jarrua kiristetään avaamalla säätöruuvia. Jarru on sopivalla kireydellä silloin, kun jarrutus alkaa ennen jarrukahvan liikkeen puoliväliä. Varmista, että jarru ei laahaa ja kiristä lopuksi säädön lukkomutteri. Näin on takarengas vaihdettu, sitten eturenkaan pariin. Eturenkaan vaihdossa hieman lisävaivaa moottorin johdon takia. Lauta kannattaa kiinnittää esim. Ruuvipuristimella pöydän kulmalle niin päin, että moottorin johto riittää pöydälle. Sivumuovien kiinnitysruuvit löytyy lähes kaikissa malleissa heijastimen alta. Irroita heijastintarrat esimerkiksi veitsellä. Lämmittäminen auttaa ehjänä irroittamisessa. Avaa sivumuovien ruuvit ja poista sivumuovit. Tässä mallissa ei tarvitse irroittaa etuhaarukan suojamuoveja, mutta joissain mallissa ne täytyy irroittaa, jotta eturenkaaseen pääsee käsiksi. Avaa eturenkaan mutteri, mutta jätä moottorin johdon puoleinen mutteri kierteelle. Ota etuvanne pois etuhaarukasta ja aseta pöydälle johdon sallimissa rajoissa. Sen voi asettaa esimerkiksi toisen renkaan päälle. Tässä videolla moottori puretaan kokonaan, jotta rengas on helpompi vaihtaa, kun moottorin johto ei ole tiellä. Renkaanvaihto onnistuu myös avaamatta moottoria, mutta tällöin on johdon kanssa oltava erittäin varovainen. Putsaa vanne ja avaa moottorin kannen ruuvit, ota moottori käteen ja napauta akselin päähän, jotta kansi irtoaa. Käytä ulosvetäjää tai esimerkiksi rengasrautoja ja ota moottori pois vanteesta. Varo moottoria, äläkä tunge rengasrautoja moottorin käämeihin tai kannen tiivistepinnalle asti. Varo jättämästä sormia väliin, magneetti on tehokas. Kun vanne on irti laudasta, varsinainen vaihtotyö on hyvin pitkälti samanlainen etu- ja takarenkaan osalta. Vanteen voi kiinnittää esimerkiksi ruuvipenkkiin tai toista rengasta voi käyttää alustana. Irrota venttiilihattu ja ruuvaa venttiilin sielupihalle. Etuvanteen tapauksessa irrota venttiiliä tukeva muoviosa, takarenkaassa ei tällaista ole. Ujuta rengasraudat renkaan ja vanteen väliin muutaman sentin päähän toisistaan suunnilleen venttiilin kohdalle. Yhdelläkin rengasraudalla pärjää, mutta kahdella raudalla on helpompaa. Paina rengas venttiilin vastapuolelta keskiuraan, jotta renkaalla on tilaa vanteella. Väännä raudat yksitellen vanteen keskiosaan, siirrä ensimmäinen rauta uuteen paikkaan ja jatka kunnes toinen puoli vanteelta on kokonaan irti. Lopuksi väännä rengas kokonaan pois vanteelta. Sisäkumin voi antaa olla renkaassa loppuun asti. Jos sisäkumi on pahasti kierrossa, sen voi joutua poistamaan erikseen ennen kuin renkaan ottaa kokonaan vanteelta. Ota uusi rengas ja sisäkumi. Laita sisäkumi ulkorenkaaseen ja varmista, että se istuu tasaisesti. Voit laittaa sisärenkaaseen varovasti ilmaa, että se varmasti ei ole rypyssä. Sivele uusi rengas kauttaaltaan rengasrasvalla. Jos sinulla ei ole rengasrasvaa, voit käyttää esimerkiksi saippuavettä tai haihtuvaa pesuainetta liukasteena. Älä käytä vaseliinia tai muuta rasvaa, joka ei haihdu pois. Vaseliini aiheuttaa renkaan pyörimistä vanteella ja sitä kautta puhkeamisen. Varmista, että vanne on puhdas ja jos käytät käytettyä ulkorengasta, varmista, että reiän aiheuttaja on poistettu ja että rengas on hyväkuntoinen. Varmista pyörimissuunta ja pistä venttiili koloonsa. Paina liukastettu rengas vanteelle toiselta puolelta, varmista, että sisäkumi on kauttaaltaan tasaisesti. Toinen tyyli on laittaa sisäkumi renkaaseen vasta, kun rengas on toiselta puolella vanteelle, mutta tässä käytetty tekniikka on parempi. Paina rengas lyttyyn keskiuraan, jotta rengasraudoille jää paremmin tilaa. Pitäen rengasta keskiurassa, lähde painamaan rengasta vanteelle. Voit edetä ensin käsillä, sitten rengasraudoilla. Halutessasi voit laittaa renkaaseen esimerkiksi puristimen, jotta se pysyy vanteen syvennyksessä. Tai voit käyttää esimerkiksi jalkaa tai pyytää kaveria pitämään rengasta vanteen keskiurassa. Etene rengasraudoilla vanteen ympäri, kunnes rengas on kokonaan vanteella. Tämä on renkaanvaihdon vaikein kohta ja vaatii hieman tekniikkaa. Rengasraudan kärki tulee juuri vanteen reunan yli. Äläkä käytä liikaa voimaa tai väännä rautoja liian pitkälle, jolloin raudan kärki on vaarassa puhkaista renkaan. Pidä huoli, että rengas pysyy vastapuolelta koko ajan vanteen syvennyksessä. Kun rengas on kokonaan vanteella, painele se keskelle vannetta. Etuvanteen tapauksessa lisää muovinen venttiilin tuki. Laita sielu paikkaan ja täytä rengas ilmalla.
Varmista, että rengas nousee tasaisesti vanteelle joka paikasta. Jos rengas ei nouse vanteelle tai se ei ole keskellä vannetta, tyhjennä se ja lisää liukastetta. Keskitä rengas ja täytä uudelleen. Useimpiin renkaisiin voi laittaa 3,5 baaria painetta. Varmista, että moottori on puhdas. Levitä uusi tiivisteisilikoni ja aseta moottorin kansi päälle. Venttiiliä varten on kannessa kolo. Varo jättämästä sormia väliin, sillä magneetti on tehokas. Napauta kansi tasaisesti paikalleen ja kiristä ruuvit. Putsaa irtolika haarukasta ja laita etuvanne paikalleen. Varmista, että moottorin johto ei ole kierteellä. Etuvanteen prikat tulevat etuhaarukan sisäpuolelle, ulokeosa ulospäin akselin alapuolelle. Laita moottorit paikkaan ja kiristä kunnolla. Laita sivumuovit paikkaansa ja kiristä ruuvit. Moottorin johdon puoleinen sivumuovi tulee 4 ruuvilla ja siinä on upotus johdolle. Varmista, että moottorin johto istuu hyvin ja siihen ei tule liian jyrkkää taitosta. Liimaa lopuksi uudet tai vanhat heijastintarrat takaisin paikalleen ja olet valmis koeajolle. No niin, nyt nähtiin, miten potkulautaa voi vaihtaa molemmat renkaat. Ja tässä tapauksessa nyt eteen tuli ilmatäytteinen rengas ja taakse puhkeamaton rengas. Mutta voi laittaa tosiaan molemmat puhkeamattomat tai ilmatäytteiset. Ja jos et halua lähteä kokeilemaan hommaa itse, niin voit tuoda tai lähettää potkulaudan meille renkaan vaihtoon. Ja renkaat kannattaa tietysti ostaa sähköpotkulaudat.fiistä.